1989 on perustettu, 90 valmistunut. Ja isä tässä oli aikana semmoinen puhamies, kun me ollaan sitten Vellun kanssa tässä ollut jo ihan pikkupajasta asti kaikki mahdolliset kesätyöt ja koulun tettijaksot sitten hommissa. Ja sitten vuonna 2000 mä tulin itse sitten tähän niin ihan pääkoulutuksesta sitten asti ollaan. Mistä se on niin lähtenyt liikkeelle, niin kyllä tämä koko ajan tässä on kasvanut ja asiakasvirrat on kuitenkin kasvanut koko ajan. Isä on aikoinaan tämän rakennuttanut ja ollut siinä toiminnassa mukana ja sitä kautta on sitten niin lähtenyt tämä juttu eteenpäin menemään. Kumminkin se meidän perheenpanos on ollut hyvin voimakas sit alusta asti. Totta kai sitä, siitä pitää niin olla ylpeä jatkossa vaalia samaa linjaa. Niin nykyään meillä pystyy pelaamaan 9 eri lajia, että tosiaan meillä on tennistä, sulkapalloa, squashia, racquetballia, pöytätennistä, salibändiä, futsalia, golfin talviharjoittelutilat ja sitten paneelin uusintana lajia. Ollaan kasvettu. Kaikki tosiaan edelleen kyllä vailla peliä, mutta ollaan niin kovasti sitten kolmesta lajista sitten niin kasvettu eteenpäin. Hyviä, eli se oikeasti se ruuhkatiedote, missä halutaankin oikeastaan ohjata sitten kuitenkin asiakkaita tekemään ne perusvaraukset ja perumiset sitten niin kuin netin kautta, niin on toiminut, että siinä tiedotteessa heti sanotaan, että vuoroja voi myös varata netistä ja pystyy myös perumaan sitä sähköpostin perusteella ja näin asiakkaat varmasti paljon tekee, niin on helpottanut sitä niin kuin ajan varauspuhelinsoittua ja muuten ihmiset tykätään omista puhelimista ja kyllä mä ainakin tykkään, että jos mä tuohon tuun ja jään tuohon kassalle, niin laitan sen mustan linja sitten auki sille, että se oman kännykän kautta sitten pystyy hoitamaan ne puhelut ja sieltähän tulee hyvää dataa ja faktaa, että mitä on jäänyt vastaamatta ja mitä on jäänyt hoitamatta, niin ollaan tykätty.